when two worlds collide. A battle against inner demons. Search for truth and sanity in a twisted world where nothing is what it seems. A man's spirit is broken. The dramatic story of one man struggling against all odds. Mitkä on eväät, millä tavallaan johtotilanne pidetään kolmannen? Jalat liikkeelle ja jätetään päät tänne koppiin ja täysillä saa painaa. Kiitos Juhani Tamminen ja muuta kuin sinne vaan.
tässä. Vierasjoukkueessa Kaplaakin paras pelaaja. Numero 1, Reimaa Kypari! Kaplaakin valmentaja Tapsa, haluaisitko vähän kommentoida, että mitä tapahtui tuossa toisella erätauolla? Joo, siinähän lähdettiin ikävästi tilanteessa meille, että me oltiin vähän taka-ajossa siinä kohti ja katsottiin sitten YouTubesta pari pätkää, että miten sitä kiekkoa pelataan. Otettiin sieltä vanhatonkin käyttöön ja... Se on iso joo. Sen takia se kauistelu. Joo, ja joku oli huutanut katsomusta, että ilmoilla on hyvä perse, niin se sai sitten helvetin kova polttaa sen tippaan. No, Enkolmin valmentaja Eki. Miksi kävi näin? No, miksi kävi nyt näin, että herra jästäisi tuomarityöskentely. Mestistuomari tulee tänne ja antaa tämmöisiä tuomioita. Eihän peli voinut näin mennä, että kyllähän me ansattiin vähän enemmän. Annettiin teillä aika monta niinku YV-mahdollisuutta kyllä tuossa matsissa. Annettiin. Lähinnä syksyn Annetaan Enestölle ehkä myöhemmin vielä, tai yleisölle vähän myöhemmin ehkä vähän. Että voitte näpäyttää meitä sitten vähän myöhemmin. Kaplaakin kapteeni Riku Aalto. Tuntuuko susta, että viimeinen maali olisi ehkä tullut hieman onnella? No ei todellakaan, kyllähän siinä vaiheessa meillä oli momentumi ihan. Sitten toisaalta Tapsa näytti Petelle täältä tän hienon taktisen kuvion. Siitä. Otat oman maalin takaa kiekon ja teet maalin. Mä sanoin vaan, että keep it simple Toimii aina. No Riku, kenet nostaisit esiin joukkueesta tai ylipäänsä? No kyllä pakko antaa tuonne paniosastolle tästä isolta. Oi, Samuli Kotisalo, aivan huikea.